Älä kerro meidän äidille. Mitä? Mä kerron vaan mitä Vianaa tehnyt. Niin mä kerron mitä sä teet. Älä! Viana, älä heittää. Viana, päät näkö, johtara. Päät näkö. Viana, älä! Viana, päät näkö, voi. Istu tuolla nätisti. Älä heittää. En mä katso sua. Ota, laita sun tasku. Mä voin ottaa. Voin se heittää pois sitten.